Järkipisteet ovat kauhuroolipeleille sama kuin mitä tubettajan huudot ovat kauhupelistriimissä. Ei erityisen uskottavaa ja äärimmäisen kulunutta. En tiedä, mikä siinä on, että pelintekijät ovat ajatelleet, että kykysi pysyä hereillä on suoraan kytköksissä siihen, mitä sanoinkuvaamattomia kauhuja oikein näet. Olen itse nähnyt paljon kauempia asioita, kun olen käynyt suihkussa ja samassa tilassa on ollut koko vartalopeili. No, onneksi en ole ainoa, joka miettii tällaisia asioita. Nimittäin myöskin tämän pelin tekijät ovat ajatelleet samaa asiaa. Locus on pienen Cabopath Games-nimisen pikkufirman ensimmäinen roolipeli. Sen on kehittänyt sääntöjärjestelmää tämä Jack Milton ja taustoja kirjoittanut Stephanie Williamson. Kirjan taiteesta taas vastaa Jenny Sprenger, jonka tyyli tuo mieleen joitakin creepypastoja. En nyt vitsi hakea niitä esimerkiksi tähän näin, mutta tiedätte varmasti mitä tarkoitan. Vielä ennen kuin aloitetaan, niin olen ostanut tämän kirjan ihan omilla rahoillani DriveThru-RPGstä, mutta tekijät lupailevat Kickstarter-kampanjaa, jonka pitäisi alkaa ihan näinä päivinä, joten odottelen mielenkiinnolla mitä siitä seuraa. Pelin valmisteluun tarvitsette pelinjohtajan, eli tässä tapauksessa ohjaajan kirjan, ja itse pelaamiseen tarvitsette pelaajan kirjan. Lisäksi peliin vaaditaan 3 kuustahoista noppaa, jotka on hyvä olla samanlainen setti jokaiselle pelaajalle. Niiden lisäksi vielä korttipakka ja tietenkin kaikki hahmolomakkeet, kirjoitusvälineet ja tämmöiset. Locusin maailmassa on eräitä tiettyjä alueita, joita kutsutaan Genius Loci, eli älykäs paikka nimityksellä. Tämä on roomalaista alkuperää oleva ajatus, että paikka on jotenkin oma henkensä. Vähän samalla tavalla kuin suomalainen tonttuajatus, mutta sen sijaan, että paikassa on joku pikkuääli, joka sekoittaa tavaroiden järjestystä, niin tässä tapauksessa itse paikka on jonkinlainen elävä ja ajatteleva asia. Nämä paikat voivat kuitenkin saastua jonkinlaisen hylkäyksen, kuolemantapauksen tai jonkinlaisen muun onnettomuuden sattuessa. Tällöin niistä tulee malus loci, eli julma paikka, joissa tapahtuu hyvin epämääräisiä ja pelottavia asioita. Tällaiset malus loci nimiset paikat vaativat kuitenkin ravitakseen itseään negatiivisia tunteita ihmisiltä, joten onkin hyvä onni, että siinä sattuu paikalle pelaajahahmot, jotka ovat hyvin kärsiviä ja synkkiä hahmoja, jotka kantavat menneisyyden painolastia mukanaan. Jokaisella pelikerralla on selkeä lopetus, eli tämä hetki, jolloin pelaajat ovat päässeet pakoon paikastaan, tai mikä vielä parempaa, kohdanneet menneisyydensä hahmot ja tehneet sovinnon niiden kanssa. Tämä ei tosin ole helppoa, sillä paikassa on hirviöitä, jotka kummittelevat pelaajille ja saavat nämä tuntemaan yhä voimakkaammin negatiivisia tunteita. Ja nämä liittyvät jotenkin heidän historiaansa. Eli jos vaikka Malus Loci olisi Black Hillsin metsä, niin nämä hirviöt taas olisivat kuten Silent Hillin pyramidipää. Pelaajilla on tavanomaisten ominaisuuksien ja taitojen lisäksi myöskin taustapiirteitä, jotka vaikuttavat hyvin paljon peliin. Näistä ensimmäinen on kalvaajat niminen ominaisuus, joka kertoo, että mitä pelaajat ovat tehneet aikanaan, joka on aiheuttanut heille jonkinlaisen syyllisyyden tunteen. Ja miten he suhtautuvat tähän. Onko heillä jotain selitystä, että minkä takia he tekivät sen tai jättivät tekemättä? Katuvatko he? Ovatko he jotenkuten ymmärtävät, että mitä tekivät? Vai ovatko he kenties jopa
täysin piittaamattomia siitä, että mitä tuli tehtyä. Jos vaikkapa Hohdossa Jack Torrancein hahmolla oli tarkoituksena tehdä kirja, niin tämän kirjan kirjoittaminen oli hänen kalvaajansa. Jokainen kalvaajista on sidottu yhteen korttipakan maista. Ja näillä on myöskin omat vastakohtansa, joita kutsutaan hyveiksi. Hyveet voivat olla edellisessä esimerkissä perheestä huolehtiminen, jolloin Torrancella on tämä ristiriita näiden kahden asian, kalvaajan ja hyveen välillä. Hän haluaa hyvää tehdä, mutta johtaa lopulta siihen, että hän jahtaa perhettään kirveen kanssa. Pelaat nostavat korttipakasta kortteja aina tietyissä tilanteissa tai vaikkapa aina tietyn aikajanan kulkiessa. Sääntökirja esimerkiksi kertoo, että aina tunnin välein, kun peliaika on kulunut tunti oikeassa maailmassa, niin kannattaa pelaajien nostaa yksi kortti. Mikäli kortin maa on sama kuin pelaajan hyve, hän saa 3 tahdonvoimapistettä. Mikäli taas kortin maa on sama kuin hänen kalvaajallaan, niin silloin kortti tulee vain käteen. Samaten, jos korttipakasta tulee kortti, jonka maa on jotain muuta kuin hyvä tai kalvaaja. Tämä kuulostaa hyvältä. Eli periaatteessa huonoista tai neutraaleista korteista ei ole mitään negatiivista väärin, koska kaikki kortit päätyvät omaan käteen. Ja jos kädessä on kaikilla pelaajilla liikaa kortteja, niin tämä mallusloki muuttuu yhä vain pahemmaksi. Alueella on 3 erilaista tasoa, jotka vaikuttavat lähinnä siihen, että miltä paikka näyttää. Mutta niissä voi olla myöskin aktiivisempia hirviöitä, pahempia ympäristöjä, ansoja ja vähemmän ystävällismielisiä EPH:ita auttamassa pelaajia. Ehkä jopa vähemmän työkaluja pois pääsemiseksi. Eli toisin sanoen, kun pelaajat saavat kortteja, niin heidän täytyy yhä vain mennä syvemmälle ja syvemmälle tässä pahassa paikassa, kunnes heidän pakomahdollisuutensa tuntuvat katoavan olemattomiin. Korteista pystyy pääsemään eroon tekemällä jotain, joka on hyveen tai kalvaajan mukaista. Pelaajan täytyy myöskin roolipelata näitä tilanteita, joissa päästään eroon korteista, jolloin ohjaaja, eli pelinjohtaja, voi määritellä, että lähtikö nyt tämä kortti pois kädestä vai ei. Turhaa pelissä tuntuu olevan ainoastaan kokemus, koska en pysty ajattelemaan, että pelihahmoilla olisi mitään järkeä niin kehittää hahmoaan, koska tämä on yleensä ajateltu one-shotiksi nämä Locusin pelit. Tai vähintäänkin, että niitä pelataan vain muutama kerta yhtä tarinaa. Eli käytännössä yhden kauhuleffan keston verran. Paljon muuta valitettavaa pelistä ei oikein löydy. Se keskittyy vain yhteen kauhun alagenreen, mutta tekee sen todella hyvin. Taakka, menneisyyden synnit, ne hyvät puolet, joita pelihahmosi ei välttämättä edes muistakaan. Syyllisyys ja ehkä jonkinlainen pimeä halu tehdä jotain ikävää ovat kaikki tärkeitä teemoja Locusissa. Joten jos haluat jotain uutta roolipeliltä kuin pelkästään järkipisteiden menettämistä, niin voisiko suositella jotain muuta kuin Locusta tässä tapauksessa? No en itse oikein tiedä muita tällaisia pelejä, joissa käytetään psykologisen thrillerin tai kauhun teemoja tehdäkseen pöytäroolipeliä. Joten olen todella innokas tämän pelin suhteen. Kun lähden Kickstarteriin pistämään rahoja tälle, niin tulen kyllä vaatimaan
ainakin painetun version, koska tämä on tällä hetkellä PDF:n ainoastaan. Tämä on pelkästään minun askartelema versio. Mutta jos erilainen kauhu kiinnostaa, niin Locusissa on vähän paha mennä pieleen. Tässä taas kaikki tältä erää. Nähdään ensi kerralla Ropetuvassa ja muistakaa, että roolipelaaminen saa myös näyttää pelottavalta.